Tähti taivas. Nyt. Rakas kuuntelija, tervetuloa kesätauon jälkeen takaisin kuuntelemaan Ursan Tähti taivas nyt -podcastia. Tästä eteenpäin joka kuukausi aina seuraavan kesän kynnykselle otetaan katsaus alkaneen kuukauden taivaan tapahtumiin. Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström ja Tähti taivaan asiantuntijana täällä toimii professori Markku Poutanen. Äänikäsittelyn on tehnyt Tomi Taskinen. No niin, Markku, tervetuloa takaisin virtuaalistudioon. Miten kesä meni? No kiitos, siinähän se meni. Kesä ja yöpilviä ja näkymätöntä komettaa ihmetellessä. Että kyllä tässä oikeastaan ihan sillä tavalla oli hauska kesä, että esimerkiksi näitä valaisevia yöpilviä oli, voi sanoa, aika runsaasti. Kyllä mäkin kiinnitin huomiota, joo. Joo, ja ne kirkkaita. Eli todella. Kyllähän niitä käytännössä joka kesä näkee, kun tietää katsoa, mutta nyt vaikka ei tiennyt katsoa, niin niitä kyllä näki. Eli ne oli todella, voisi sanoa, poikkeuksellisen kirkkaita muutamina öinä. Joo, kiinnitin myös huomiota, ja sitten kun se oli silleen, että niitä oli niin kuin monena yönä putkea, ja sitten oli se, että saisinko jo nukkua, mutta ei kun pakko on mennä taas ulos katsomaan näitä valaisevia yöpilviä. Mielestäni se oli erityisesti tuossa niin kuin heinäkuun alkupuolella ehkä. Kyllä, ja sitten siihen samaan syssyyn, kun osui tämä kometta Neowise, mikä nyt kuvien perusteella oli ihan nätin näköinen tuolla etelämpänä, missä oli pimeät yöt, ja täällähän se näkyi sitten tuolla matalalla pohjoisessa parhaimmillaan siellä Otavan alapuolella, ja muistan jonkun yön, kun yritin sitten kameran kanssa kuvata ja kiroilin niitä valaisevia yöpilviä, kun ne tulee siihen eteen valaisemaan, että se ennestään himmeä kometta sitten katoaa niihin, niin kyllä siellä kaikenlaista tämmöistä haastetta löytyy. Kyllä joo, mäkin sieltä aprikoosin väriseltä taivaalta sitä haravoin sitä komeettaa. En kyllä paljain silmin onnistunut näkemään, mutta sain sen vihdoin sitten kiikariin erittäin. Ihan silleen, että piti miettiä, että onhan se nyt tossa, että piti etsiä monta kertaa se, että sai itsensäkin uskomaan siihen, että kyllä se nyt on siinä, se oli niin himmeä. Kyllä, jopa valokuvaamalla, niin se oli aika hankalaa löytää sieltä, että melkein joutui niin kuin tähtikartasta ja oppaista katsomaan, että missä kohtaa se tarkkaan ottaen on, ja sitten sieltä, aha, se on toi pikkutuhru tuolla, mikä yllättäen, niin siinä kuvassa se oli todella niin himmeä, että yleensähän tuommoiset himmeämmätkin kometat, kun tämä valokuvaa, niin ne jotenkin erottuu sieltä aika hyvin semmoisena vihertävänä klönttinä, mutta tämä oli tietysti, kun se yötaivas oli niin vaalea siellä matalalla pohjoisessa, niin eihän sitä oikeastaan sitä väriäkään paljon enää erottanut. Ei kyllä, joo. Mutta tietysti siinä oli se hyvä puoli, että sitten kun yritti sitä komeettaa sieltä haravoida, niin yleensä saattoi sitten edes katsoa niitä valaisevia yöpilviä, ettei jäänyt täysin niinku tyhjin käsin siinä. Nyt me eletään syyskuun alkua, ja tässä kuussa tulee nyt sitten ensimmäisen kerran kunnolla pimeää koko maassa. Päästään näistä vähitellen näistä aprikoosin värisistä keskiyön taivaista eroon. Etelä-Suomessa ensimmäiset pimeät yöt koettiin jo elokuun alussa ja Oulun korkeudellakin 19. päivä elokuuta, ja nyt saadaan ihan Lapin pohjoisosatkin sitten mukaan. Mutta mitä se muuten tarkoittaa nyt, että tulee niin sanotusti pimeää? Mistä me nyt oikein puhutaan, kun puhutaan pimeydestä? Puhutaan silloin siitä, että kuinka paljon aurinko on taivaanrannan alapuolella silloin, kun se on syvimmillään siellä. Ja yleensähän se pimeä raja riippuu vähän siitä, mitä tekee, mitä haluaa. Jos aurinko on noin 6 astetta siellä taivaanrannan alapuolella, silloin vielä on kohtuullisen hämärää. Silloin näkee vielä tavallaan ulkona liikkua olla. Kun sitten se menee vähän enemmän sinne 80-12 asteeseen saakka, niin silloin puhutaan nauttisesta hämärästä. Ja ennen vanhaan tämä oli merenkulkijoille tärkeä, koska silloin vielä merellä niin horisontti näkyy, mutta toisaalta myös tähdet näkyy, jolloin pystyttiin mittaamaan tähtien korkeuksia horisontista. Ja se oli sitten niin kuin sekstantilla tärkeä asia, että pystyttiin paikantamaan merellä. Ja sitten kun se menee sen 12 asteen alapuolelle, tämä pimeys yhä enemmän syvenee, ja sitten kun se jossain siellä 16-18 asteen alapuolella, silloin voi sanoa, että on täysin pimeä, eli silloin näkyy kaikki ne tähdet, jotka ylipäänsä pystyy näkemään, ja silloin on niin pimeää kuin voi olla, eli se ei enää sitten auta, vaikka aurinko menee vielä enemmän taivaanrannan alapuolella. Eli nämä on niin kuin ne
rajat siellä, mitä tekee ja kuinka paljon tarvitaan, mutta nyt tosiaan tässä syyskuussa alkaa sitten tulla se tilanne, että aurinko todella menee niin alas, voidaan sanoa, että ihan oikeasti on pimeä keskiyöllä. Mutta se riippuu sit siitä tosiaan, että mitä haluaa havaita, että kuuhan esimerkiksi tähän nyt periaatteessa pystyy havaitsemaan vaikka päivätaivaalta niin halutessaan. Ei ehkä parhaimmillaan, mutta se on niin kirkas, että kyllä se sieltä löytyy. Planeetat ei vaadi ihan sitä, että olisi täysin pimeätä. Että mitä himmeämpiä kohteita haluaa havaita, niin sitä tärkeämpää on, että on pimeätä. Eikö näin? Kyllä näin, ja nimenomaan juuri se, että mitä tekee. Että jos ajatellaan ihan tämmöistä yksinkertaista, että haluaa opetella tähtikuvioita. Silloin kun ihan täysin pimeä on täysin pimeä paikka, niin niitä tähtiä on niin turkaisen paljon, että eihän niitä tähtikuvioita sitten millään hahmota. Eli silloin on parempi, että on pikkasen hämärämpää, valosampaa, tai on semmoisessa valosammassa paikassa, jolloin näkee vähän kirkkaimmat tähdet ja pystyy ehkä helpommin hahmottamaan niiden tähtikuvioiden muodon ja paikan ja vertaamaan tähtikarttaan. Sitten taas jos esimerkiksi haluaa katsoa linnunrataa, mikä nyt näin syksyllä on todella se hyvä aika katsoa, niin pienikin valon määrä jo heikentää ja himmentää sen linnunradan näkemistä. Eli silloin tarvitaan todella sitä, että on mahdollisimman pimeä paikka. Eli ei pelkästään se, että kuinka kaukana tai kuinka alhaalla aurinko on taivarannan alapuolella, vaan myös se, että kuinka pimeä se ympäristö on muuten, paljonko siellä on hajavaloa. Aivan. Käärästään loppuun vielä nämä pimeyshommat tässä ja mennään sitten puhumaan siitä just tästä esimerkiksi, että tähtikuvioiden tunnistamisesta ja muusta tällaisesta, mitä jos ei ole aikaisemmin kauheasti taivasta katsonut öiseen aikaan, että mistä kannattaa aloittaa. Mutta nythän tosiaan me ollaan menossa kohti syyspäivän tasausta, joka on tänä vuonna 22. päivä syyskuuta kello 16.30. On tarkka ajanhetki, ei niin, että sillä nyt olisi ihan kauheasti mitään käytännön väliä meille, mutta samalla tavalla kuin valon määrä kasvaa maaliskuussa tosi nopeasti kevätpäivän tasauksen aikoihin, niin nyt pimeän ajan pituus pitenee tai kasvaa tosi nopeasti. Maapallo kääntää pohjoisnavan aluetta poispäin auringosta ja etelänavan aluetta tuodaan kohti aurinkoa. Australiassa meillä koittaa sitten kevät. Mutta mä oon huomannut tässä tiedottajan hommissa, että ihmiset rakastavat kesäpäivän seisausta ja talvipäivän seisausta. Valon määrä on joko maksimissaan tai se alkaa vihdoin viimein lisääntyä. Kevätpäivän tasauksen aikaan valon määrä kasvaa kaikkein nopeammin, kaikki on aivan ekstaattisia, mutta onko syyspäivän tasauksella mitään tällaisia pelastavia piirteitä? No jos ajatellaan pohjoista pallonpuoliskoa, niin tietysti tähtiharrastajat on iloisia, kun tulee vähän pitemmät ja pimeämmät yöt. Että siinä mielessä tietysti voi ajatella, että tähän harrastukseen liittyvä, kyllähän se yleensä tietysti tämä syyspäivän tasaus aina vähän mielletään juuri tämmöiseksi, että no nyt se alkaa tämä pimeä pitkä kalsea syksy ja niin edelleen. Tietysti sitten, jos ajatellaan tilannetta, mennään vaikka tuonne Etelämantereelle. Olen tuossa seurannut Etelämantereen Twitteristä niin näiden tutkijoiden twiittejä sieltä. Ja siellä nyt on oikein tämmöisiä toiveikkaita kuvia, että nyt alkaa pikkasen jo hämärtää, kohta aurinko näkyy ja on komeita kohta auringon nousuja. Eteläisellä pallonpuoliskollahan se on juuri, että nyt alkaa sitten vihdoinkin, niin siellä päivät taas kunnolla pidentyä. Niin, eli, tai siis päivä ylipäätään alkaa, että aurinko nousee edes joskus. Tämä on hyvä miettiä, että pallolla, kun katsotaan tilannetta eri suunnista, niin se todellisuus on hyvin, hyvin erilainen. Mutta tietysti nyt, kun tämä pimeän määrä kasvaa nopeasti ja ihmiset on palanneet lomilta ja ehkä tässä tietysti nykytilanteessa monet harrastukset on sellaisia, että niitä ei nyt oikein pysty aloittamaan ainakaan samalla tavalla kuin aikaisemmin, mutta tähtiharrastus, sepä vasta on sopivaa koronapuuhaa, kun voi olla yksin ulkona ja pitää sosiaalista etäisyyttä siellä. Jos olisin tämmöinen vasta-aloittelija taivaan katsomisessa, niin mistä mun kannattaisi nyt oikein aloittaa tämä homma? No ihan ensimmäisenä varmaan kannattaisi niin kuin muutamia tämmöisiä suurempia, selkeämpiä tähtikuvia oppia tunnistamaan. Eli se on tavallaan vähän tämmöinen ikään kuin kartanlukutaito, että sieltä taivaalta löytää sitten ne kiintopisteet ja hyvin äkkiä pystyy sitten katsomaan, että
sanotaan, että tuolla on vaikka Otava. Silloin sä tiedät, että tuossa on Otava, jotain on Otavan lähellä. Ja silloin se löytää nopeasti. Eli nämä muutamat selkeimmät tähtikuviot, ja niiden kanssa tosiaan ei kannata mihinkään korpeen lähteä tai kauas pellolle ihmettelemään. Ihan kotipihalta, vaikka siinä on vähän valoa, kun hän pääsee sen katulampun alta pois. Niin se on ehkä ihan hyvä paikka niin kuin näitä ensimmäisiä tähtikuvioita tunnistamaan. Tähtikartta, pikkainen taskulamppu tai joku valo, jolla sitä tähtikarttaa voi valaista sen verran, että näkee, mitä siellä on. Ja tällä tavalla pääsee alkuun. Siitä se lähtee. Eli etsitään taivaalta ikään kuin tällaisia vähän niin kuin maastosta etsittäisiin maamerkkejä, joiden mukaan suunnistetaan, niin sitten taivaalta etsitään taivaan merkit. Kyllä, kyllä, ja juuri näin. Ja koitetaan sitten katella pikkuhiljaa, kun ne rupeaa löytymään, niin katsoa, että no mitäs siinä ympärillä on, että pystyisinkö tunnistamaan siitä, sitten lähtee niin kuin laajentamaan sitä. Kyllä, ja melkein, en tiedä uskaltaisiko tässä sanoa, että melkein pahin virhe on ensimmäisenä hankkia iso kallis kaukoputki ja sen kanssa lähteä ihmettelemään. Jos tähtitaivasta ei tunne ollenkaan, niin kyllä siinä aika paljon sitten jää näkemättä ja kokematta, että kyllä se ensimmäisenä pitää juuri nämä maanmerkit, eli taivaanmerkit oppia tuntemaan, ja sen jälkeen sitten ruvetaan katsomaan, että entäs sitten, mitä tästä eteenpäin. Kyllä, niitä vähän hankalampia sitten, joo. Ja semmoinenkin tuli muuten mieleen, että hyvä tietysti, jos ei ole aikaisemmin kauheasti taivaalle katsellut, niin miettii se, että, no, että missä mä asun ja missä tässä nyt, niin kuin, että onko se kotipiha hyvä vai olisiko tässä lähettyvillä joku hyvä paikka, mikä olisi, niin kuin, että tietää sen niin kuin oman maastonsa tavallaan, mistä näkyy hyvin, mutta ei liian hyvin niin, että tähtien paljous suorastaan häikäisisi. Paitsi sitten siinä vaiheessa, kun haluaa ihailla sitä tähtitaivasta ja katsoa linnunrataa, niin sitten etsii sen pimeän paikan. Ja siihen ei oikeastaan tarvitse sen enempää sitä tähtitaivaan tuntemusta. Kun on riittävän pimeätä, niin linnunrata näkyy, vaikka ei tietäisi yhtään mitään siitä. Mennään ihan kohta linnunrataan. Mä pikkasen otan vielä taaksepäin sillä lailla, että sä puhuit tuossa, että huono idea on hankkia heti ensimmäiseksi iso kaukoputki, ja olen samaa mieltä, mutta mitä sä sanoisit, että ikään kuin miten pitkälle pääsee ihan paljain silmin, jos ei vielä mennä edes siihen, että otettaisiin ne monesta korista löytyvät lintukiikarit vielä sitten niin kuin mukaan ulos, niin mitäs kaikkea paljaalla silmällä saa irti taivaasta? No kyllähän siltä aika paljon saa, että jos niin kuin lähdetään siitä, että ensin näiden, jopa näiden tähtikuvioiden ja tähtien ja näiden tunnistaminen, kyllä se vaatii aika paljon harjoittelua ja opettelua, että ikään kuin se on tuttu ympäristö, niin siellä on jo paljon, mutta sitten tietysti kaikkia, kyllä jos on sanotaan vähän pimeämpi paikka, niin kyllähän sieltä näkyy jo sitten jopa Andromeda-galaksi. Eli meidän lähin lähin iso linnunrata avaruudessa. Eli kaikkea siltä väliltä löytyy, mutta sitten tietysti kaikenlaisia tämmöisiä, voisi sanoa ilmakehän ilmiöitä, revontulia ja sitten tähdenlennot, satelliitit, kaikki tällaiset, jotka näkyy paljon paremmin paljaan silmin. Eli niihin ei kaukoputket tai kiikarit juurikaan auta, jos me ajatellaan vaikka satelliittien tai tähdenlentojen katsomista. Tämä on ihan totta, ja mulle tuli vielä mieleen lisätä tässä, olen puuhannut tässä kouluikäisten ihmisten kanssa, ja on ollut puhetta sitten kuun katsomisesta, ja siinä kun koulussa yritetään kovasti takoa pienten ihmisten kalloon sitä, että miksi kuu näkyy sellaisena, kun se näkyy, että sillä on vaiheet, niin kyllä mä sanoisin, että semmoinen hyvä juttu tässä taivaan haltuunotossa on sekin, että koittaa saada sitä sellaista niin kuin sisäistä ymmärrystä siitä, että miten nämä kaksi pimeää palloa, eli maapallo ja kuu ja sitten se kaukana oleva loistava aurinko, valaiseva aurinko, että miten se niin kuin luo tämän meidän kuun vaiheet ja että miten se kuu liikkuu taivaalla, miten ne vaiheet etenee, niin se on yllättävän vaikeaa, olen havainnut. Se ei mene helposti ihmisille kaaliin. Ei mene, ja se näkyy aika yllättävissä paikoissa. Esimerkiksi Akuankassa yleensä kuu on väärinpäin taivaalla. Mm,
Eli valaistu puoli osoittaa auringosta pois. Niin, tai jotain muuta omituista. Tämä on jännä, että vaikka niin kun kaikki on tuolla taivaalla ja sen voi katsoa, niin se ei kuitenkaan, ei se ole itsestään selvää. Eli on paljon tämmöisiä asioita, jotka sitten kun niitä rupeaa ihmettelemään, että hei, mikä takia tämä on näin. Ja juuri tuo, että näissä piirroksissa ja jopa elokuvissa kaikissa, niin siellä on ihan tämmöisiä, voisi sanoa, alkeellisia virheitä. Yksi semmoinen hauska, mitä aina silloin tällöin pistää silmään. Tässä oli joitakin vuosia sitten yksi mainos, joka pyöri varmaan joka ilta, missä aurinko, ollaan ihan selvästi pohjoisella pallonpuoliskolla, joka on ollut Suomessa tai muussa, niin aurinko nousee väärään suuntaan. Eli siellä oli ilmeisesti ajettu vain auringonlaskua takaperin. Ja tämä on sitten tämmöinen kanssa hauska. Ei tulla ajatelleeksi, että hetkinen, sehän nousee väärään suuntaan. Ei me olla eteläisellä pallonpuoliskolla. Joo, kyllä. Tämä on, eli tästä tulee helposti tehtyä ajatusvirheitä, jos se ei ole jotenkin niin kuin lähde tuolta jostain ydinjatkeesta tämä käsitys, ja teen kyllä itsekin sen kanssa virheitä edelleen, että se ei ole mikään helppo homma. Pallot pyörii, paljon palloja ilmassa. Mut hyvä, eli siitä sitten vaan rohkeasti ottamaan selvää taivaasta. Ja sanon vielä tässä sen, että meillä on nyt ensimmäistä kertaa sattuneesta syystä Ursassa tarjolla verkkokursseja, eli niille voi osallistua ihan periaatteessa mistä päin maailmaakin, mutta erityisesti nyt mistä päin Suomea tahansa, ei tarvitse lähteä vaikeasti liikkeelle. ursa.fi/kurssit löytyy meidän kurssit. Siellä on edelleen tilaa tähtitaivaan peruskursseilla, ainakin tässä vaiheessa, ja siellä nimenomaan aloittelijalähtöisesti lähdetään selvittämään sitä taivaan, niin kuin, mitä siellä näkyy, niin tähtikuvioita, ne helpoimmista alkaen ja näin. Eli kannattaa tutustua, jos tämä kiinnostaa. Mutta nyt tarkemmin sitten tämä syyskuun tähtitaivas. Mitä siellä on näin niin kuin yleisesti tähän aikaan vuodesta nähtävillä? Joo, siellähän on ihan kivasti kaikkea. Siinä mielessä tämä syksyn taivas on kiva, että oikeastaan koko syksy tuonne ihan joulukuulle saakka, niin aina kun tulee pimeää, niin se taivas on suunnilleen samassa asennossa. Tämä on se yksi mielenkiintoinen huomaus, minkä varmasti monet on jo huomanneet ja tienneetkin, että aina kun tulee pimeää, niin se tähtitaivas on suunnilleen samassa asennossa. Toisaalta taas sitten, kun ajatellaan niin päin, että samaan kellon aikaan, niin se tähtitaivas on samassa asennossa, niin suunnilleen 4 minuuttia aikaisemmin. Eli se näennäinen illuusio siitä, että tämä tähtitaivas on syksyllä muuttumaton, johtui juuri siitä, että joka ilta niin se hämärä ja pimeys tulee aina vähän aikaisemmin. Ja tämä luo niin kuin sen kuvan siitä, että hei, eihän tähän muutu mihinkään. Kevättalvellahan se menee ihan päinvastoin. Ja sen takia niin varmaan monelle juuri tämä syksyn taivas on se tutuin. Siellä on tietysti se useimmat tunteet otavan siellä matalalla pohjoisessa. Eli nyt puhutaan tämmöistä iltavyön ajoista. Otavan siellä matalalla pohjoisessa ja siellä se kiiluu metsäreunan päällä sitten ja, tai talojen päällä, mitä lieneekään pohjoishorisontissa. Mutta sitten tämä etelätaivaalla korkealla on nämä kesäkolmion 3 kirkasta tähtiä, Joutsenen, Deneb ja Lyran Vega, ja sitten siellä alempana tuo Kotkan altaari, niin ne näkyy oikein kivasti tuossa koko syksyn, siinä kun on ilta pimeää, niin se ei ehkä sillä tavalla, ei ole enää sillä tavalla silmiinpistävä kuin keväällä tai kesällä, kun niitä muitakin tähtiä näkyy paljon. Arcturus, punertava tähti, laskee tuonne länteen tuossa illan kuluessa, ja mitä siellä on, ajomiehen aurinko, kirkasta ajomiehen tähti nousee tuolta idän suunnalta sitten myöhemmin illalla, niin tämmöiset on näitä kiintopisteitä. Ja sitten tietysti tuossa ihan pään päällä muitakin on tuplaveen näköinen Kassiopeia ja Pegasus löytyy sieltä ja niin edelleen. Niin tämmöisiä, mitkä on sitten jo pikkasen hankalampia tunnistaa, mutta niin kuin tuossa äsken puhuttiin, niin vähän aikaa, kun näitä taivaanmerkkiä sieltä etsi, niin ne on oikeastaan aika helppoja löytää sitten. Hyvä. Puhutaan siitä linnunradasta. Sä siihen jo vähän tuossa viittasitkin. Eli se on meidän kotigalaksimme,
jonka kiekossa me oleillaan, ja sitten me nähdään se kiekko sellaisena juovana tuolla taivaalla. Se on nyt syksyllä parhaimmillaan. Miksi näin? No, yksi syy on juuri se, että nyt syksyllä sitten niin, ilmakehä on sillä tavalla kuulas ja läpinäkyvä. Sateiden jäljiltä voi olla vähän pölyä ilmassa enää. Ja ennen kaikkea sitten se, että varsinkin siinä vaiheessa, kun vähän myöhemmin syksyllä lehdet alkaa pudota puista ja on märkää maassa, on pimeää mustaa, niin tämä hajavalo on vähän. Eli hajavaloa tulee vähän taivaalle, ja näistä sitten johtuu, että jos on semmoinen pimeä paikka, kuuton yö, kaikki mätsää yhteen, niin kyllä se linnunura tai jopa Suomesta nähtynä on aika komean näköinen. Ei tarvitse tuonne etelämässä mihinkään pimeiseen vuoristoon korkealle mennä. Että kyllä ihan koto-Suomesta, niin sitä on kivaa katsella. Eikö se ole myöskin jotenkin asennoltaan sillä lailla, tai että se on korkeammalla taivaalla kuin esimerkiksi keväällä? Joo, kyllä se jonkun verran sekin vaikuttaa. Kun se menee tuosta tosiaan ihan koko taivaan poikki sieltä koillisesta tuonne jonnekin lounaan suuntaan, niin siinä, ja sitten juuri siellä pään päällä on tämä Joutsenen suunnalla tämä pohjoiselta pallonpuoliskolta näkyvä kirkkain osa siitä linnunradasta, niin kaikki nämä yhdessä tekee sen, että tämä syksy todella on se aika, jolloin sitä linnunrataa kannattaa katsella. Mitä siitä voi nähdä paljain silmin? No, paljain silmin se näkyy semmoisena utumaisena vyönä, eihän se oikeastaan, siinä on niitä, voisi sanoa, miljoonia ja miljardeja tähtiä, ja ne yhdessä luo tämmöisen hohteen siellä, että siitähän ei sitten oikeastaan paljon silmiin juuri paljon enempää näe. Sen näkee kyllä siinä Joutsenen kohdalla, se haarautuu ikään kuin kahti, että siellä on vähän tämmöistä rakennetta, mutta kyllä se oikeastaan sitten vaatii joko kaukoputken, kiikarin ehkä, tai sitten valokuvaamalla, niin sieltä sitten saa enemmän irti, mutta mitä enemmän ja mitä suurempia suurennuksia, mitä enemmän valoa pystyy keräämään, niin ei ne tähdet sieltä lopu, niitä vaan tuntuu jatkuvan loputtomiin. Aivan, eli tässä on tosiaan galaksin kiekossa on valtaosa, siis lähes kaikki tämän galaksin tähdistä. Ja tuossa puhuttiin, että tarvii olla oikeasti pimeätä sen kunnolla havaitsemisen. Kyllä sitä voi vähän niin kuin aavistella sieltä joku, vaikka ei ole ihan niin kuin täysin pimeätäkään, jos tietää suunnilleen, että minkä tähdistöjen kautta se menee. Linnunrata menee just niin kuin esimerkiksi Kotkan ja Joutsenen kautta, eli näiden lintujen kautta. Mutta että jos tuntuu siltä, että ei nyt oikein tiedä, että mistä sitä sellaista sopivaa havaintopaikkaa löytyy, niin mä haluaisin taas muistuttaa, että meillä on Ursalla tuolla havaintopalvelu Taivaanvahdin puolella tämmöinen kartta, pimeiden paikkojen kartta. Ja mä aina yritän mainostaa sitä sillä lailla, että sinne kanssa tulisi myöskin lisää niitä havaintopaikkoja useammalta paikkakunnalta laajemmin ympäri Suomea. Taivaanvahti.fi kautta havaintopaikat. Sieltä löytyy kartta, ja sinne otetaan mielellään vastaan tällaisia niin kuin julkisesti niin kuin tällaisia niin kuin avoimia, hyviä pimeitä paikkoja. Mutta linnunrata, niin kuin sanoit tuossa, että se ei ole ainoa paljain silmin näkyvä galaksi taivaalla, vaan siellä on tosiaan tämä meidän naapurigalaksi Andromeda. Miten sen löytää sieltä? No, se on aika lähellä linnunradan tasoa sekin, eli ei kauhean kaukana tästä meidän linnunradan vyöstä. Ja nyt näin syysiltoina, syysöinä, niin se on aika kivasti näkyvissä tuolla Kaakon myöhemmin yöllä etelän suunnalla. Ja tässä oikeastaan tämä Andromeda-galaksi, se on siinä mielessä jännä, että tuntuu, että se on ihan mahdoton sieltä löytää. Mutta toisaalta sitten taas, kun sen on muutaman kerran löytänyt ja tietää, missä se on, niin voi kuvitella, että tämä on ihan mahdoton olla näkemättä. Ainakin silloin, kun on riittävän hämärää ja pimeää. Ja toinen oikeastaan, mikä tuossa yhtä lailla pätee tuon linnunradan katsomisen suhteen, että ihan tämmöinen fysiologinen juttu, että riittävän kauan pitää olla pimeässä, jotta silmät tottuu pimeään. Eli tuommoinen varttitunti siihen, että tosiaan silmä on sitten kokonaan adaptoitunut siihen pimeään. Eli jos tulee sisältä valosta, menee ulos, katsoo, ei täällä mitään linnunrataa näy. Menee takaisin sisään, se jää siihen. Siinä täytyy se varttitunti, parikymmentä minuuttia odottaa, ja silloin tosiaan niin kun on jo todella parhaimmillaan. Mutta palataan tosiaan tähän Andromeda-galaksiin. Ihan tämmöinen löytöresepti. Ensimmäisenä tietysti
kyllä jonkunnäköinen tähtikartta täytyy olla ja se tähtitaivaan tuntemus, mutta tämä yleensä ainakin mulla itselleni lähtee siitä, että ensin etsitään Pegasus-neliö. Eli tämä Pegasuksen tähdistö neljä tähteen muodostaa semmoisen ison neljön taivaalle. Ja se oikein, se on jännä. Sitten tähtikartassa se näyttää todella tämmöiseltä, ja hei, toihan on helppo löytää tuommoinen. Mutta annas olla, kun sen menet sinne ulos. Ensimmäinen asia, mikä pitää muistaa, se näyttää taivaalla paljon isommalta kuin tähtikartassa. Kyllä. Ja ei ne ole niin selkeitä ne tähdet. No joo, mutta jos sä löydät sen Pegasus-neliön, Pegasuksesta lähtee sitten vasemmalle ylös Andromedaan tähdistö. Ja siinä se on tämmöinen muutaman tähden, tai niin kuin voidaan kuvitella, että siinä on semmoinen muutaman tähden muodostama jono, mikä menee tuonne kohti tuota Kassiopeia ja Perseusta. Ja sieltä lähdetään niitä vähän kirkkaampia tähtiä laskee 1 ja 2. Siitä toisesta vähän kirkkaammasta lähdetään oikealle ylös, vielä himmeämpiä 1 ja 2. Ja sieltä pitäisi löytyä tämä Andromedan galaksi. No joo, tämä kuulostaa helpolta, mutta muutaman kuulostaako? Kerran voi. Kuulostaako? Aika monimutkainen. Ei tarvitse laskea kuin 2. Joo, se on totta. Tai ei, pitää Pegasus 4, pitää laskea 4 ja sieltä niin löytää vasen yläkulma. Mutta siis tosiaan se, että näitä tämmöisiä tähtihyppyjä kannattaa käyttää apuna. Yrittää vaikka tähtikartasta katsoa ne kirkkaimmat tuosta ja tuosta. Ja sitten tietysti, jos on ne kiikarit, niin kiikarilla voi yrittää sitten, mutta kiikarilla on se ongelma, että ensinnäkin se näkökenttä on suhteellisen pieni, että siinä täytyy jo sitten aika hyvin siihen oikeaan suuntaan osata katsoa. Ja eikä se siinä kiikarissa kannata niin kauhean kirkkaalta näytä, että kyllä se melkein niin pimeä paikka ja rupeaa sitten vaan kärsivällisesti etsimään ja katsomaan, kyllä se sieltä löytyy. Mä oon itse aikanaan muistan tuolla Helsingin rautatieasemalla bussia odotellessa katselin, että tuossa näkyy Andromeda. Joo. Eli ei se välttämättä ihan pimeätä paikkaa tarvitse. Ei, ja sitten sekin, että ei välttämättä, jos sen haluaa löytää tosi nopeasti tavallaan, niin sitten kannattaa tietysti tuolla lailla se etsiä, mutta olen havainnut, että jos ulkona vaan köllöttelee pimeällä, niin kyllä se saattaa sieltä ihan vahingossakin osua sitten lopulta silmään, kun sitä vaan katselee sitä taivasta, että mitäs kaikkea täällä on. Kyllä toki, ja varsinkin tuossa, jos sitä linnunrataa siinä katselee, kun se ei ole niin kauhean kaukana sieltä, niin se voi sitten kun sitä kauttakin sitten silmiin osua. Ja sitten toinen tämmöinen tähtiharrastajien hyvin tuntema kikka on se, että katsotaan niin sanotusti vähän syrjäsilmällä. Joo. Eli siinä terävimmän näön alueella niin nämä sensorit ei ole ihan niin herkkiä. Katsotaan pikkasen ikään kuin ohi, jolloin himmemmätkin kohteet tulee näkyviin. Tämä on tämmöinen konsti, minkä tosiaan tähtiharrastajat tietää, ja varsinkin kaukoputkalla, kun yritetään katsoa jotain himmeitä kohteita, niin katsotaan vähän ohi. Ja silloin se saattaa sieltä näkyä, että tämmöisiä temppuja voi sitten opetella. Tulee mieleen, että joku siellä kuuntelee ja on silleen jo kiehu, että kertokaa nyt, miltä se sitten näyttää. Niin mistä tiedän, että katson Andromedan galaksia, miltä se näyttää? Pieni tuhrunen vaalea läiskä. Mulla tulee mieleen sitten vähän, se on vähän niin kuin peukalon jälki taivaalla. No se on vähän, joo. Joo, se tietysti tosiaan riippuu myös siitä vähän omasta näkökyvystä, mutta myös siitä, että miten pimeätä on ja minkälainen paikka on. Että eihän sitä kauhean paljon paljain silmin näe, että kyllä se semmoisena vaaleana, pienenä, soikeana läiskänä tai pyöreänä läiskänä näkyy, miten hyvin sitä nyt erottaakaan sieltä niitä. Ja koltahan se on se aika iso sen, jos vertaa vaikka kuun läennäisen läpimittaan, että ei se sillä tavalla mikään ihan pistemäinen ole, että kyllä se ilman muuta, niin se selkeästi sieltä erottuu, mutta juuri se ongelma on, että kun se on myös tämmöinen tuhrunen kohde, niin kaikki hajavalo, niin ne hyvin nopeasti heikentää sen näkymistä. Ja Andromedan galaksihan on, se on, ellei satu olemaan poikkeuksellisen hyvä havaitsija ja hyvät olosuhteet, niin se on kaukaisin kohde, mikä me voidaan paljain silmin nähdä siellä avaruudessa. Eli se on 2,5 miljoonan valovuoden päässä suunnilleen, että sieltä kun se valo on meille lähtenyt, niin täällä on ehkä
ihmiset sitten nousseet jaloillensa juuri savannilla. Kyllä, joo, se on aika mielenkiintoinen ajatus, että tosiaan niin 2 miljoonaa vuotta sitten se valo, mikä nyt tulee silmään, niin se lähti liikkeelle ja eipä oikeastaan, no jos ajatellaan sitä, että pyramideja rakennettiin tuossa joitakin tuhansia vuosia sitten, se valo oli jo melkein perillä silloin, että kyllä siinä todella nämä etäisyydet on valtavia ja sieltä löytyy sitten kolmion galaksi, joka on se Messier 33, joka erittäin hyvissä olosuhteissa hyvän näköisille ihmisille näyttäytyy myös paljain silmin. Mutta se on todella vaikea, että kyllä nämä melkein nämä linnunradan ulkopuoliset kohteet, niin sitten tietysti eteläisellä pallonpuoliskolla näkyy nämä Magellanin pilvet, jotka on meidän linnunradan seuralaisgalakseja, mutta tämmöisiä isoja galakseja, niin Andromedan käytännössä on ainoa, joka paljain silmin näkyy. Kyllä. No mennään nyt näistä himmeistä kohteista vähän helpompiin, mitä on tässä kesän aikanakin voinut jo selvästi niitä on havaittu, koska niistä on tullut paljon kysymyksiä, eli planeetat. Mitäs nyt syyskuussa on planeetoista havaittavissa taivaalla? No jos lähdetään sitä kiireellisyysjärjestyksestä, niin Jupiter ja Saturnus, koska ne tässä syksyn mittaan rupeaa näkymään vielä huonommin sitten myöhemmin syksyllä. Niin. Ja varmaan nämä Jupiter ja Saturnus, erityisesti Jupiter on ehkä ollut ne, jotka tässä kesän mittaan on sitten kiinnittäneet huomiota, koska Kyllä. Ne näkyy tuolla hyvin, hyvin matalalla etelässä. Kyllä. Silloin yöllä, kun oli sen verran hämärää, että näki parhaiten, niin tietysti Pohjois-Suomessa ne näkyy vielä huonommin tai ei ollenkaan. Niin nämä on varmasti ollut, mitkä useimmat on sitten nähnyt, ja se, että kun Jupiter kuitenkin on aika kirkas, ja se kiinnittää huomiota, ollaan vaikka jossain järven rannalla, missä on näkyvyyttä etelän, mikäs kirkas tuolla näkyykään tuolla matalalla, niin se on semmoinen, joka on nyt todennäköisesti ollut se useimpien kysymysten aiheuttaja. Toinen sitten tietysti on aamutähti Venus, joka nyt näkyy sitten aamutaivaalla, mutta se on tietysti vähän, kun tuossa oli keväällä, niin se näkyy komeasti iltatähtenä, mutta kun se on siellä aamutaivaalla, niin se ei ehkä niin sillä tavalla monet huomaa. Ja sitten kun siinä vaiheessa, kun alkaa jo olla virkeämpänä ja liikkuu ulkona, niin se on ehkä sitten jo valossa tai se on sillä tavalla jo siellä päivätaivaalla, sitä ei niin hyvin näy kuin siellä aamuyöllä. Ja sitten tietysti se vielä neljäs planeetta, niin Mars, joka nyt näkyy jo aika kivasti, nousee tuossa jo reilusti ennen puolta yötä idästä ja on ennen aamuhämärää on sitten etelässä ja tuossa kuukauden päästä joskus lokakuun tai yli kuukauden päästä lokakuun loppupuolella, koska se olikaan, niin Mars on oppositiossa eli vastapäätä aurinkoa ja silloin näkyy kaikkein parhaiten, niin tämä punertava Mars on myös semmoinen, mikä tässä nyt sitten syksyn mittaan syyskuussa ja myöhemmin niin tulee näkymään oikein hyvin. Joo, kyllä. Ja tosiaan Jupiter ja Saturnus on sieltä häippäsemässä jossain vaiheessa tässä, mutta Venushan periaatteessa se on koko loppuvuoden aamutaivaalla, että se vaan niin kuin melkein koko loppuvuoden, mutta että se sitten pikkuhiljaa sieltä laskee, mutta että kun aamutkin pimenee, niin eiköhän se sieltä myöhemmin sitten ole paremmin sitten aamumatkalaisten, jos kuka sitten ei etätöihin jää, niin on sieltä nähtävissä sitten, mutta mutta tietysti me nyt ollaan vasta syyskuussa, ettei nyt mennä asioiden edelle. Mutta joo, mitäs sitten syyskuun kuutamoista? Mitä voidaan sanoa niistä? No nythän tässä keskellä syyskuuta on uusi kuu, että siitä ei oikeastaan paljon nähdä, mutta kuuhan nyt on vielä, sanotaan siinä ennen täysikuuta tai sen ensimmäisen neljänneksen aikana, se on aika matalalla tuolla ja täyden kuun aikaa, mutta sitten tosiaan niin se näkyy sieltä aika kivasti tämä täyden kuun jälkeinen osuus. Mutta tässä syyskuun alussa on täysi kuu ja sitten puolessa välissä tulee uusi kuu ja sitten taas syyskuun lopussa on seuraava täyden kuun aika, että tämä kun tosiaan tämä kuun näkyminen, niin se jakaantuu näin, että syyskuun alussa ja lopussa niin on ne parhaimmat ajat. Sitten tietysti nämä sirppivaiheet tässä aamutaivaalla
tuossa 14-15 päivän paikkeilla, iltataivaalla tuossa 19-20 päivän paikkeilla, niin siellä sitten on nämä kapeat kuusirpit, mutta muuten niin tämä syksy tosiaan, niin se kuun, sanotaan niin kuin tämä ensimmäinen neljännes siellä alkuvaiheessa näkyy vielä kohtuullisen hyvin, mutta sitten kun mennään tuonne myöhempään, niin se jää tuonne aika alas etelään. Mulla tuli tuossa mieleen sua kuunnellessa, että joku saattaisi nyt höristää korvia silleen, että mitä, syyskuussa on kaksi täysikuuta, onko tämä epätavallista, onko se epätavallista? No ei se kauhean epätavallista ole, joskaan ei ihan tavallista, sehän, koska kuun vaiheet menee niin, että se on tuo reilu 28 vuorokautta, mitähän tämä olikaan, niin kun se pikkuhiljaa liruu siinä sitten kuukaudesta toiseen, niin välillä tosiaan osuu tämmöisiä tilanteita, että meillä on täyden kuun hetki sitten kaksi kertaa saman kuukauden aikana, ihan kuun alussa ja ihan kuun lopussa, ja sitten siitä taas mennään niin, että menee taas aikaa ennen kuin meillä seuraavan kerran tämmöinen tilanne on. Aivan, joo. Eli se on, jos on ihan kuun alussa täysi kuu, niin sittenhän se sinne, ellei olla helmikuussa, niin sitten ehtii vielä saman kalenterikuukauden aikana näkemään seuraavan täysikuun. Itse asiassa sen on koskaan tullut katsonneeksi, että onko tämä mahdollista helmikuussa karkausvuonna. Ai että, siitä saataisiin muuten joku etusivu uusiksi, nyt on harvinaista herkkua nähtävillä. Joku kuulija vois ihan tässä niin kuin mielenkiinnon vuoksi laskea, että onko se mahdollista edes teoriassa. Huhhuh, odotamme palautetta kaikilta. Mennään, paetaan äkkiä valoilmiöiden pariin vielä tässä. Mitäs syksyllä, mitkä on tyypillisiä syyskuun ilmakehän valoilmiöitä? Kyllähän siellä tietysti, no jos lähdetään ihan tästä tavallisemmasta päästä, niin sateenkaaria, kun syksyllä tulee paljon sadekuuroja ja aurinko alkaa olla tuossa jo välillä vähän matalammalla, niin sateenkaaret näkyy sitten, niitä varmasti aika usein riippuen tietysti vähän syksystä, onko pilvistä vai onko tämmöistä kuurosateista. Mutta sitten tietysti totta kai kaikki nämä ilmakehän sumuilmiöt, kun alkaa yöt, aamut viilentyä, niin sumuja tulee ja aurinko paistaa sitten, aamu aurinko nousee ja tulee tuolta selän takaa ja katsotaan, että jaha, nyt tulee tuo meidän varjo tuonne sumuun ja siinä on jotain tämmöisiä hauskoja kaaria ympärillä tai sitten ihan tämmöisiä sumukaaria, vähän sateenkaaren tyyppisiä tulee sieltä, ilma jäähtyy, meri on lämmin, vedet lämpimiä tai toisinpäin sitten tienpinnassa kangastuksia näkyy. Ja totta kai se, mikä sitten syksyllä ehkä on se mielenkiintoisin asia, näkyykö revontulia. Revontulet on aika usein yhdistetään juuri tähän syksyyn syyspäivän tasauksen aikoihin, niin ne on sitten nämä, voisi sanoa, niin kuin tämä syksyn kokoelma näistä sateenkaaret, sumuilmiöt, kangastukset ja revontulet. Tuli vielä mieleen tässä meteorit ihan tälleen nopeasti. Meillä ei mitään niin kuin isompia meteoriparvia tai tähdenlentoparvia on nyt syyskuulle satu. Se, mikä oikeastaan nyt syksyllä on, voisi sanoa tämän tähdenlentojen katsomisen kannalta, niin hyvä, että sää on vielä lämmintä. Eli ei tarvitse palella siellä talvipakkasessa ihmetellä, mitä tässä hangessa seisoissa nyt näkeekään, vaan ei nyt enää ihan tuolla nurmikolla tarkene maata, mutta joku tämmöinen sopiva puutarhatuoli, niin kyllähän siinä nyt aikansa viettää. Kyllä, ja tähdenlentoja näkyy keskimäärin enemmän aamuyön tunteina, koska sinne ollaan ikään kuin pyyhältämässä tätä pölyä kohti sitten otsa. Joo, edellä. Kyllä, nimenomaan se on se suunta, jonne maa näyttää sitten kulkevan, kun se kiertää aurinkoa, niin se on nimenomaan se aamuyö, kun me katsotaan siihen suuntaan. Jep. Mutta mennään niihin revontuliin sitten. Tässähän tosiaan nyt aurinko, koska revontulien määrä erityisesti täällä eteläisessä Suomessa riippuu auringon magneettisesta aktiivisuudesta, ja tämä auringon magneettikenttä on ollut tällaisessa niin kuin minimin tilassa tässä viime aikoina. 11 vuoden jaksoissa mennään minimistä minimiin, ja tietysti silloin, kun pilkkuja on auringon pinnalla enemmän ja magneettinen aktiivisuus on voimakkaampaa, niin,
niin silloin sitten nähdään noin niin kuin keskimäärin enemmän näitä revontulia täällä eteläisessä Suomessa. Ja se, mitä tässä nyt tietysti kiinnostaa, on se, että miten tällaisessa minimitilassa, että miten niitä revontulia näkyy ja se, että koska tästä ikään kuin tilanne alkaa parantua. Mitäköhän tämä nyt sitten tämän syksyn ja talven osalta niin uskaltaisimme sanoa revontulien mahdollisuuksista eteläisessä Suomessa, koska pohjoisessa niitä näkyy aina, kun on vaan riittävän pimeätä periaatteessa. Joo, sitä revontulien määrä on todella, voi sanoa niin kuin iltakohtaisesti tai tapauskohtaisesti todella vaikea lähteä ennustamaan. Ei niitä pystytä etukäteen, mutta kun tilastollisesti sanomaan, että nyt on auringon minimiaika, revontulia ei ole niin paljon, mennään kohti maksimia muutaman vuoden päästä tuossa ehkä 2023-2025 paikkeilla voi olla se maksimi, jolloin niitä näkyy taas enemmän. Mutta kyllä niitä voi sanoa, että aika usein tai yllättävän usein näkyy. Ja varsinkin tässä on huomannut nyt, kun tuolta Ursan taivaanvahdista näitä revontulihavaintoja katselee, niin oikeastaan niin kuin yllätyksenä on se, että kuinka usein niitä näkyy jopa Etelä-Suomessa saakka. Ja aika paljon nimenomaan on tullut se, että on ihmisillä on kameroita, kännykät, kaikki muut pystytään kuvaamaan ja sieltä saadaan ikään kuin niitä näkyville. Mutta nyt tosiaan tässä syyspäivän tasauksen aikoihin yleensä on, sanotaan, että tämä on niin kuin se paras aika vuodesta, jolloin niitä tilastollisesti nähdään eniten. Ja nyt tosiaan tässä tämä uusi pilkkujakso on alkamassa. Usein on juuri niin, että tämä uuden pilkkujakson alkupuolella ehkä aurinko on sillä tavalla vähän rauhallisempi kuitenkin, että niitä purkauksia ei kauhean paljon ole. Ne on sitten taas siellä maksimin jälkeen on vähän erityyppistä. Mutta kuitenkin niin voi sanoa, että ei kannata niin kuin heittää kirvestä kaivoon tai kameraa taskuun, vaan miettiä nyt sitä, että jos ulkona liikkuu, katselee tuonne pohjoiseen, ja tavallaan mitä pohjoisempana on, niin sitä todennäköisempää se on, että sieltä niitä revontulia näkyy, että aina kannattaa katsoa, jos on selkeää, niin sillä silmällä tuonne pohjoisen suuntaan, että joskus sillä näkyy. Niin, sehän voi olla, että sitten on niinkin himmeitä revontulia, että ne sitten tulee nimenomaan vasta siellä valokuvissa näkyviin, että ei välttämättä paljaalla silmällä näykään. Joo, ja aika useinhan se on nimenomaan niin, että siinä näkyy jotain sellaista vaaleita. No nyt ei tiedä sitten, että onko se joku pilvi siellä, heijastuuko sieltä jostain naapurikylästä niin valoa sinne vai mikä se on. Mutta se on valokuvassa, niin aika usein ne revontulet sitten heti kun tuota valokuvasta katsoo, niin näyttää vihertävältä. Eli sieltä näkyy paljon himmeämpänä niitä, mutta ennen kaikkea se väri. Eli jos sulla on sellainen vaalea töhry siellä pohjoisella taivaan rannalla, niin ei sitten paljaa silmin välttämättä heti pysty sanomaan, että mikä se oli, koska sieltä ei niin näe mitään tämmöisiä revontulille tyypillisiä asioita tai piirteitä tai liikettä, mutta valokuvasta sen näkee aika nopeasti. Aivan, eli tässä nyt vielä tänä talvena ja varmaan parina seuraavanakin talvena, no ei mennä ehkä ihan niin pitkälle vielä, mutta että sellaisia, että etelässä nähtäisiin sellaisia revontulia, että ei tarvitse niin kauheasti arvailla, että onkohan nyt revontulia vai ei, niin näiden todennäköisyys on aika pieni, koska kaikki tällaiset geomagneettiset häiriöt, sit, mitkä niitä aiheuttaisiin, niin sitten tapaa olla vähän heikompia. Että. Kyllä, ja sitten tietysti toinen tämmöinen, jos vähän omia todennäköisyyksiä haluaa lisätä, niin Ilmatieteen laitoksellahan on tämmöinen palvelu siellä, jossa pystyt, joka kertoo sitten esimerkiksi magneettikentän aktiivisuudesta ja siitä voi sitten päätellä, että onko todennäköistä, että nyt revontulia vaikka tänä iltana näkyy sitten meidän seudulla. Ja sen osoite on ilmatieteenlaitos.fi/avaruussaa, eli avaruussää. Sieltä hyvä, mutta tämähän nyt sitten tästä se taas lähtee joka tapauksessa. Näkyy revontulia, eli ei, me mennään kohti pimeneviä öitä ja syksyn keskimäärin parempia havaintokelejä.